Pessiä tullut just ruokaleet kenkään teeseen. Sairaan kova ukko meitä. Käynyt useitakin Suomeen. Kyllä. Tuommoista ei kuuluu minulla. Se on melkein kuin kuukkonen vanhain päivin, mutta ei ihan. Ai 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 ai. Still 10 seconds left. Ei nyt käsi yhteen, nyt on kovalla päivänä. Kyllä. Annetaan hänelle hyvä kuikkiluva Suomen. Suoraan jenkkiä Amerikkoista. Oi, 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 oi. One time more. One more. Try it. Thanks, Wes. Next up.